Ja tosiaan mennään sitten asiaan. Eli tämän päivän teemana on, tai tämän session teemana on Prodiaxin ylläpidon ihan perusasiat. Mä lyhyesti kerron siitä, mikä, tai yritän vastata kysymykseen, mikä Prodiax ylipäänsä on. Sitten katsotaan, miten nämä meidän kurssimoduulit on rakennettu, minkälaisia toimintoja kurssimoduulista löytyy. Miten lisätään käyttäjiä järjestelmään, siis uusia opiskelijoita, opettajia ja niin edelleen. Ja miten isoja massoja työryhmien avulla hallitaan. Miten toimitaan ongelmatilanteessa, että käyttäjä on unohtanut salasanansa. Miten näille käyttäjille sitten tehokkaasti lisäillään opiskelujaksoja. Miten päästään raportointityökaluihin, minkälaisia ominaisuuksia meillä sitten on seurata, miten käyttö etenee, miten tulokset kehittyy ja niin edelleen. Ja tietysti muistiinpanojen tekeminen on hyvä tapa, jolla nämä asiat jää mieleen, mutta se ei sinänsä ole välttämätöntä, eli näistä kaikista tänään käytävistä asioista löytyy tuolta meidän tukisivuilta support.prodiax.com PDF-dokumentit, joissa sitten vielä vähän tarkemmin käydään näitä samoja asioita läpi. Mutta aloitetaan siitä, että mä yritän vastata kysymykseen, mikä on Prodiax. Meidän markkinointilupaus on maailman helpoin tapa oppia autotekniikkaa. Joo, mä ymmärrän, tää kuulostaa torikauppiaan lupaukselta ja nyt varmaan jo moni on sulkemassa selainta ja lähtemässä pois, että tuommoista hölynpölyä en nyt jaksa kuunnella, mutta odota hetki. Prodiax on myös 15 autotekniikan ammattilaisen muodostama tiimi, joka ihan aidosti isolla sydämellä ja asenteella pyrkii toteuttamaan tuon markkinointilupauksen. Te meidän asiakkaina sitten päätätte sen, kuinka hyvin tai huonosti me tullun lupaus lunastetaan. Mutta valitettavasti sen verran täytyy ampua unelmia alas, että mitään oikotietä me ei ole keksitty. Niin kuin tiedätte, oppimiseen ei yksinkertaisesti ole sitä olemassakaan, vaan se ihmisen tapa oppia on ikiaikainen ja siinä on yksilöllisiä eroja, tapoja, mitä meidän pitäisi näin oppimateriaalin tuottajana tai teidän koulutuspalveluiden tuottajana tietysti ottaa omassa työssään huomioon. Mutta se, että meillä on kohtuu pitkä historia, me ollaan tätä jo hetken harjoiteltu, eli Prodiax perustettiin veljesten Heikki ja Matti Vatanen toimesta 1991, eli melkein 30 vuotta sitten. Ja missio oli kehittää autotekniikan opetuksesta helppoa ja kustannustehokasta. Se, että tai missään vaiheessa ei ole ollut tavoitetta itsestään tarkoitus toteuttaa sitä mitenkään tietokonetta hyödyntämällä, vaan siihen ratkaisuun vain on päädytty syystä, että tietotekniikka mahdollistaa monien sellaisten esitysteknisten asioiden toteuttamisen,
nimenomaan helposti ja kustannustehokkaasti, mitkä muuten olisi aika hankala ja kallis toteuttaa. Ja ihan sieltä alkumetreiltä alkaen se päätuote on ollut tämmöinen autotekniikan opiskelumoduulit, jota silloin alussa jaeltiin levykkeillä, tai ihan ensimmäiset tämmöisellä lerppulevyillä, sitten korppulevyillä, siitä CD-levyihin. Ja tuota niin, niin sitten tuossa vuosituhannen vaihteessa alkoi näyttämään siltä, että näiden tämmöisten paikallisesti asennettavien tuotteiden päivitysten asennusten hallinta oli niin meille kuin meidän asiakkaille työlästä, ja me haluttiin fokusoida meidän resurssit ja energia sisällön tekemiseen, ja silloin päädyttiin ratkaisuun, että aletaan kehittämään järjestelyä, millä me saadaan nämä opiskelumoduulit jaettua verkon yli. Myöskään tällä kohtaa ei ollut mikään ensisijainen tavoite alkaa toteuttamaan omaa oppimisympäristöä, vaan siihenkin jouduttiin vähän niin kuin pakon sanelemana syystä, että me ei silloisista markkinoilla olevista vaihtoehdosta löydetty itselle mieleistä semmoista, mikä olisi tukenut meidän visiota, ja siitä päädyttiin sitten siihen, että syntyi Prodias oppimisympäristö. No, siinä meni 2000-luvun alkupuoli niin, että rinnakkain ylläpidettiin sekä näitä paikallisesti asennettavia versioita että tätä tämmöistä niin sanottua pilvipohjaista vaihtoehtoa, mutta sitten pikkuhiljaa alkoi jakelu tai kiinnostusmarkkinat hiipumaan näiden paikallisesti asennettavien suhteen. Asiakkaat koki, että ne verkon kautta jaettavat on myös heille ylläpidon kannalta helpompia, ja totta kai ne oli virheiden korjaaminen ja kehittäminen oli reaaliaikaista. Ja siihen nyt tietysti moni muukin palvelu nykyään on mennyt, että siirrytään enemmän ja enemmän pilveen. Et sinänsä ei ole mistään tämmöisestä täysin ennenkuulumattomasta ratkaisusta kysymys. No, meillä oli tuosta CD-aikaan kohtuullisesti jo vientimyyntiä, erityisesti saksan- ja ranskanskielisille markkinoille ja sitten tuohon Baltiaan. Mutta sitten kun me siirryttiin kokonaan tähän pilvipohjaiseen ratkaisuun, niin siinä vaiheessa nämä Keski-Euroopan markkinat ei ollut siihen ihan vielä kypsiä. Ja me käytännössä meidän vienti hiipui aika pieneksi ja sitten toimittiin pääasiassa täällä Suomessa ja sitten tuossa Baltiassa, jossa sitten oli paremmat valmiudet siirtyä tähän pilvipohjaiseen malliin. No, tuossa 2016 alettiin uudelleen taas tähyilemään tuonne maailmalle, ja siinä yhteydessä vaihdettiin yritysten nimi Huawei Systemsistä Prodiaks Oy:ksi, eli meidän päätuotteen mukaiseksi, ja avattiin verkkokauppa itseopiskelijoille ja samalla myös integraatio eBayhin. Me oltiin ensimmäinen tämmöisen virtuaalisen tuotteen jakelija eBayssä koko maailmassa. Ja sitä kautta tietysti ensisijainen tavoite on ollut se, että me löydetään ympäri maailmaa meille potentiaalisia yhteistyökumppaneita, pystytään tunnustelemaan sitä, että missä maissa tai markkina-alueella tämän valmiudet tämän tyyppiseen tuotteelle voisi olla parhaimmat. Ja sen myynti on pikkuhiljaa lähtenyt edistymään, ei nyt vieläkään mitenkään räjähdysmäistä ole, mutta ihan semmoisella niin kuin kasvavalla uralla ollaan. No, viime vuonna sitten julkaistiin tämmöisten tarjousten ja tilausten automatisointi tai siihen liittyvät järjestelyt kouluille ja organisaatioille. Ja
taustalla on ihan yksinkertaisesti se, että halutaan kohdentaa meidän resurssit nimenomaan sisällön tekemiseen, kehittää sisältömoduuleita, millä autotekniikka, tuo meidän missio toteutuu, eli opettaa autotekniikkaa helposti ja kustannustehokkaasti ja automatisoida tällaisia rutiiniluontoisia työvaiheita, tarjousten kirjoittamista ja tilausten hallintaa. Ja nyt tämän vuoden aikana käynnistyy sitten tämmöinen agenttikonsepti, tai pilotoitiin jo viime vuoden puolella, mutta isommassa mittapuussa olisi tarkoitus se tänä vuonna laittaa eteenpäin, että meillä ollaan kehitelty tällainen täysin uuden tyyppinen tapa, millä me tehdään yhteistyötä meidän niin sanottujen agenttien kanssa, edustajien, jakelijoiden, siten, että sekä digitaalisen että perinteisen myynnin parhaat puolet yhdistyy, mutta siitä joskus tuonnempana tarkemmin halukkaille. Eli tässä 30 vuoden aikana meillä on pikkuhiljaa yrityksen ja erehdyksen kautta kehittynyt ymmärrys ja käsitys siitä, millainen tämmöinen käytännönläheinen ja kustannustehokas autotekniikan koulutusmoduuli voisi olla. Ja haastavaa tässä tekee sen, että tosiaan meillä kaikilla on yksilöllinen tapa oppia, ja se, että tämmöisen verkkokurssin tuottaminen tai kurssimoduulin tuottaminen, ylipäänsä aineiston tuottaminen on verrattuna vaikka nyt tämmöiseen esitysdiasarjaan niin moninkertaisesti työlämpää ja sitä kautta kalliimpaa, ja sitten vielä se, että se pitäisi palvella mahdollisimman monenlaisia oppimistapoja, niin se tekee siitä aika haastavaa. Mutta me tykätään haasteista. Ja seuraavaksi mä voisin näyttää, minkälaiseen ratkaisuun me tänä päivänä ollaan sitten päädytty, minkälainen on tämmöinen koulutusmoduuli. Mä otan täältä esimerkkinä tämmöinen jarruhuollon koulutusmoduuli. Näissä meidän kaikissa koulutusmoduuleissa on sama tämmöinen perushierarkia. Eli moduuli koostuu materiaaliosasta, opiskeluosasta, tehtävistä ja loppukokeesta. Ja silloin me puhutaan materiaalista, niin me tarkoitetaan tällä materiaalilla tämmöistä tulostettavaksi tarkoitettua työkirjaa. Ja tämän työkirjan ideana on ohjata sitä opiskelijaa näissä opiskeluosissa ja tehtävissä ja myös käytännön harjoituksista eteenpäin niin, että se oppiminen olisi monipuolista ja tehokasta. Ja jos otetaan nyt tämän aiheen esimerkki tästä työkirjasta, minkälaisia otsikkoja tästä tämä työkirja sisältää, niin täällä on tehtäviä rakenteesta, ihan tämmöisiä käsin kirjoitettavia tehtäviä, jotka ohjaa siinä opiskelun moduulissa. Ja tätä käsin kirjoittamista me suositaan tässä yhteydessä sen takia, että se on monelle aika hyvä tapa oppia. Erityisesti piirtäminen on siihen erinomainen tapa, mutta myös ihan käsin kirjoittaminenkin. Sitten täällä työkirjassa me ollaan nyt ihan viime vuosina alettu enemmän ja enemmän lisäämään tänne myös tämmöisiä soveltavia käytännön tehtäviä. Eli nämä on laadittu tämmöisiä tehtävämalleja, joita sitten voidaan soveltaa siellä koululla esimerkiksi tai työssäoppimispaikalla. Ja se, että näitä samoja moduuleita käytetään myös itseopiskeluna, eli semmoiset opiskelijat, jotka on jo töissä ja hankkii vaikka sieltä meidän avoimen verkkokaupan kautta tuotteita, niin nämä on pyritty laatimaan sillä tavalla, että nämä on esimerkiksi nyt sitten kollegan tai esimiehen avulla tehtävissä myös ihan siellä korjaamolla itsenäisesti, normaaleilla korjaamolaitteilla ja niin edelleen.
Ja tuota, niin ne on tää sisällysluettelossa tämmöisillä ikoneilla kuvattu nämä käytännön tuota, niin tehtävät. Eli otan täältä esimerkki, eli tässä nyt esimerkiksi sitten tämmöiseen rakenteeseen tutustuminen varaosa ohjelmiston avulla johonkin tiettyyn autoon. Eli nämä on tämän tyyppisiä tuota, niin sitten nämä käytännön tehtävät tai jotain autolla tehtäviä ihan huoltotöitä tai mittausharjoituksia tai muita vastaavia. Eli täällä, kun me puhutaan materiaalista, niin me tarkoitetaan tämmöistä niin kuin paperille tai tuota niin ensisijaisesti paperille tulostettavaa oppimateriaalia, työkirjaa ja niin edelleen. Siellä jossain tapauksessa saattaa olla linkkejä jonnekin ulkopuoliseen järjestelmään, esimerkiksi jonnekin lähteeseen, mutta ensisijaisesti on tyyppistä tulostettavaa dokumenttia. No sitten nämä opiskeluosiot on tämmöisiä interaktiivisia multimedia-osioita, jotka sitten toimii tavallaan vähän niin kuin jonkun luento-osan korvikkeena. Ja niissä tämmöinen esitysfilosofia on se, että täällä pyritään käyttämään kuvaa, piirroksia, animaatioita, videoita, aina sen perusteella, mikä siihen, tai se esitystekniikka valitaan aina sen käyttötarkoituksen ja opiskelijan näkökulmasta. Eli me ei hirttäydytä minnekään tuota yhteen esitystapaan, vaan otetaan ja käytetään niitä tapoja, jotka on sen oppimisen kannalta tärkeitä. Eli meillä on se autotekniikka ja mekaanikko hyvin lähellä sydäntä. Meidän, käytännössä kaikki meidän tuotekehityksen porukalla on hyvin pitkä autotekniikan kokemus ja tuota, niin tausta. Ja sitä opiskelijan opiskelijaa pidetään täällä aktiivisena siten, että tämä on pilkottu hyvin pieniin osiin, eli edetäkseen tässä materiaalissa niin joutuu kohtuu usein klikkailemaan ja tuota, niin ja näiden klikkailemisen avulla me yritetään ylläpitää sitä vireyttä siellä käyttäjällä. Eli poikkeaa hyvin paljon jostakin tämmöistä kirjamaisesta tai kirjasta tai tuota videosta, jotka on sinänsä aika passiivisia tapoja esittää. Eli jos me käytetään videoita, niin me käytetään hyvin lyhyitä ja semmoisia, että me yhdistetään siihen sitten jotakin aktiviteettia, että saadaan siitä opiskelijan fokus pysymään nimenomaan siinä videon oleellisissa asioissa. En tiedä, anteeksi, yskittää niin, että taitaa olla korona tulossa. No, näin virtuaalisesti etänä tämä ei pitäisi levitä. No niin, sitten meillä on täällä niin sanottuja harjoitustehtäviä, tehtävät otsikon alla, joilla käyttäjä voi kokeilla opittua. Niistä saa tuloksen saman tien. Ne on tämmöisiä monivalintakysymyssarjoja. Ja me esitetään se käyttäjälle tällä tavalla, että täällä tämän tehtäväsarjan, tai katsotaan ensiksi, minkä näköisiä nämä tehtävät on, eli täällä on tämmöisiä kohtuu selkeitä monivalinta kysymyksiä, johon yhdistetään kuvaa, jossain tapauksessa videota, animaatiota. Ja mä nyt klikkailen tämän vain läpi. Nämä tehtävien tekstit on myös kuunneltavissa. Eli jos käyttäjällä on esimerkiksi lukihäiriö, niin tuo kuunneltu teksti voi olla auttaa häntä. Mä nyt tästä vain nappailen jotakin, että saadaan tämä tulos tänne. Noin. Ja tämän tehtävän käynnistyspainikkeen
vasemmalla puolella näkyy paras tulos, ja sitten täällä oikealla puolella päivämäärä ja kellonaika, koska se on viimeksi tehty, ja tuota, niin mikä on sen viimeisen käyttökerran tulos, eli paras ja viimeinen tulos näkyy tässä suoraan käyttöliittymässä. No, tämä loppukoe on vastaava, teknisesti ihan vastaava koe, tai tuommoinen kysymyssarja, mutta toiminnallisesti tämä järjestelmän puolesta automaattisesti toimii niin, että tämä loppukoe on aktiivinen vasta, kun nämä harjoitustehtävät on vähintään keltaisella tämmöisellä niin sanotulla hyväksytyllä symbolilla. Eli tätä tulosta symbolisoidaan sen tasoa värillä, punainen, keltainen, vihreä, ja tuolla numeraalisella arvolla, joka on onnistumisprosentti 0-100. Ja pikkusen vaihtelee tehtävittäin, mitkä ne hyväksymisrajat on, mutta suuruusluokka on jotain tämmöistä, että tämä keltainen taso on noin 60%, ja sitten vihreä taso jossain 80%, ja kun vähintään kaikki nämä tehtävät on siellä keltaisella tasolla, niin silloin tämä loppukoe aktivoituu. Ja tämä loppukokeen käyttäjä voi tehdä vain yhden kerran. Jos hän läpäisee sen, niin silloin siitä saa tämmöisen kiitokseksi tai palkkioksi tämmöisen tulostettavan niin kuin todistuksen, sertifikaatin. Ja jos käy niin, että tämä loppukoe ei mennytkään läpi, niin tämä taustalla automaattisesti tämä loppukoe aktivoituu seuraavan kerran kuukauden päästä. Opettaja voi tätä prosessia opiskelijoilleen nopeuttaa halutessaan, eli jos opettaja poistaa sitten tämän hylätyn suorituksen, niin sitten käyttäjä voi sen sitten vielä suorittaa nopeamminkin. Eli se on sitten myös teidän hallittavissa. Katsotaan sitä kohta tarkemmin lisää. No, käyttäjälle itselleen sitten tässä moduulin päänäkymässä olevien tietojen lisäksi niin tämmöistä historiadataa tallentuu myös tänne niin sanottuun suoritusrekisteriin. Eli täällä sitten käyttäjä voi päästä tai pääsee katsomaan esimerkiksi nyt tämän äskeisen suorituksen perusteita, miksi hän nyt sai sitten vain tämän 42% tuosta oikein, niin tämä on tämmöinen infopainike, millä sitten pääsee tähän tehtävälomakkeelle, ja käyttäjälle me näytetään tehtävästä, onko se ollut kokonaan oikein, osittain oikein, väärin, niin tai täysin oikein, joo. Eli kolmeosainen, keltainen, punainen, vihreä. No, opettajaa varten tästä toiminnosta on vastaava toiminto, katsotaan sitä myöhemmin tarkemmin, jossa sitten opettaja näiden tämmöisten kolmiportaisen palautteen lisäksi näkee tehtäväkohtaisesti, mikä tehtävistä meni oikein väärin, ja voi tarvittaessa sitä auttaa sitä opiskelijaa niin osaltaan, mihin aiheisiin, tai oikeastaan esimerkiksi väärin ymmärryksiin. No niin. Palataan vielä sitten alkuun, eli nyt mä oon tässä tämän päänäkymässä, ja mennään tuohon diasarjaan, mistä aloitettiin. No niin. Tämän päivän se tärkein asia on tämä ylläpito, eli miten opettajat ylläpitää tätä opiskelijoita ja heidän käyttöoikeuksiaan eri koulutusmoduuleihin. Ja ennen kuin mä näytän sitä, kuinka käyttäjiä lisätään ja kuinka niitä hallitaan, niin muutama sana tästä käyttäjätunnuksen ja roolin tavallaan toimintafilosofiasta.
Me, tai täällä Projaxissa tämä käyttäjätunnus tai tunnistautuminen voisi ajatella niin, että se on kaksiosainen. Meillä on varsinainen käyttäjätunnus, joka on tuota sähköpostiosoite. Osio ja tähän käyttäjätunnus luodaan jokaiselle käyttäjälle yhden kerran ja siihen käyttäjätunnus itsessään ei mahdollista käytännössä mitään muuta kuin kirjautumisen järjestelmään. Se sisältää etunimen, sukunimen, käyttöliittymän, kielen, mahdollisesti valokuvan, jos käyttäjä haluaa sitä semmoista käyttää, ja erilaiset tunnistautumistavat. Eli haluaako käyttäjä tunnistautua sitten ihan perinteisesti käyttäjätunnus salasanaparilla vai haluaako käyttää tunnistautumiseen sitten esimerkiksi O365 tunnistautumista tai Googlen tunnistautumista tai sitten meillä on siellä vielä Facebookin tunnistautumismahdollisuus. Mutta tämä käyttäjätunnus itsessään ei vielä oikeastaan mahdollista yhtään mitään, vaan siihen käyttäjätunnukseen lisäksi tarvitaan niin sanottu roolielementti. No, kun opettaja luo uuden käyttäjän, niin tämä tapahtuu automaattisesti niin, että kun kokonaan uusi, sellainen, jota järjestelmästä ei vielä löydy, käyttäjä sinne syötetään, niin siinä vaiheessa käyttäjälle perustetaan tämä varsinainen käyttäjätunnus ja sitten ensimmäinen rooli. Ja tämä rooli kertoo ensinnäkin, tai sisältää tiedon tyypistä, onko opiskelijasta kysymys, opettajasta vai sitten pääkäyttäjästä. Ja tällä roolilla on lisenssi ja sillä lisenssillä alkamis- ja päättymispäivämäärä. Ja näitä rooleja voi käyttäjällä olla useampia. Eli tässä esimerkissä on nyt pyritty kuvaamaan sitä, että tällä käyttäjällä, kun on tämä nyt sitten Jaska Jokunen, niin hänellä on rooli organisaation A oppimisympäristöön, joka nyt tässä voisi olla vaikka opiskelijarooli. Mutta sitten hänellä on rooli myös jonkin toiseen organisaatioon. Se voi olla vaikka yritys, joka käyttää Projaxia henkilöstönsä kouluttamiseen. Ja yhdellä ja samalla käyttäjätunnuksella tunnistaudutaan molempiin. Ja jos tällaisessa tilanteessa, että näitä roolia on enemmän kuin yksi, niin siinä kirjautumisen yhteydessä tulee valinta, kumpaanko tai mihin näistä rooleista käyttäjä haluaa kirjautua. Ja taas takaperin sama asia, kun rooli umpeutuu, sen lisenssi päättyy, niin kun viimeinen käyttäjän rooli poistuu, niin samassa yhteydessä automaattisesti poistuu myös tämä peruskäyttäjätunnus. Eli teidän opettajana ei tarvitse erikseen sitten poistaa tai perustaa näitä käyttäjätunnuksia, vaan se tapahtuu automaattisesti ensimmäisen roolin perustaessa ja poistuminen tapahtuu siinä, kun viimeinen rooli poistuu tai menee umpeen ja tuhotaan, niin silloin myös tuo käyttäjätunnus tuhoutuu. Idea tässä on se, että niitä rinnakkaisia useita käyttäjätunnus salasanapareja ei tarvittaisi, koska se on hyvin normaali käyttötilanne, että esimerkiksi kouluissa opiskelija aloittaa Projaxin käytön siellä oppilaitoksessa, mutta sitten siellä opintojen loppuvaiheessa, kun hän on jo siirtymässä sinne työelämään, niin siinä vaiheessa sitä työnantaja mahdollisesti sitten sen tai työnantajan kautta sitten tulee toinen rooli. Esimerkiksi nyt sitten jonkun korjaamoketjun tai automaahantuojan ylläpitämään tai autotalon ylläpitämään Projax-ympäristöön. Ja nyt sitten nämä käyttäjä voi yhdellä samalla käyttäjätunnuksella kirjautua sisään ja vaihtaa sitä roolia kohtuu näppärästi näiden ympäristöjen välillä. Mutta tärkeää tässä on myös ymmärtää se, että nämä roolit on täysin eristettyjä toisistaan. Eli
jos ajatellaan, että tämä nyt on vaikka teidän koulu ja tämä on nyt sitten sen työpaikan oppimisympäristö, niin ne kurssimoduulit tai tulokset tai jopa yhteystiedot, joita käytetään tässä teidän koulun roolissa, niin ne on täysin eristetty täältä sitten tästä rinnalla olevasta toisesta Prodiax-oppimisympäristössä. Eli tuloksien tulokset, yhteystiedot, kaikki käyttöoikeudet, kaikki on itsenäisiä ja toisistaan riippumattomia. No, näillä moduuleilla, me kutsutaan moduuliksi näitä tämmöisiä kurssimoduuleita, mitä mä nyt äsken tuossa esimerkiksi toi Jarru huolto edusti, niin nämä moduulit voi olla lisenssoituja, eli meidän tuottamia tai jonkun meidän yhteistyökumppanin tuottamia, ja eli niitä käytännössä ikään kuin vuokrataan käyttöön sille käyttäjälle, eli ne on lisenssoitu määräaikaisella lisenssillä. Tai ne moduulit voi olla organisaation itsensä tuottamia, jolloin niistä moduulin käytöstä itsessään ei mitään lisenssiä, maksullista lisenssiä mene. Ja niitä loppukäyttäjän näkökulmasta voi käyttää siellä rinnakkain ja sekoittaa niin kuin sitten parhaaksi näette. Mutta tosiaan tässä vielä tästä moduulin lisenssoinnista, niin tässä näistä päivämäärillä hallitsemisesta, eli roolilla on alkamis- ja päättymispäivämäärä, ja myös sitten näillä moduuleilla on alkamis- ja päättymispäivämäärä, ja toisistaan riippumattomana. Toki sillä tavalla, että jos moduulin päättymispäivä on myöhäisempi kuin roolin päättymispäivän määrä, niin silloinhan siihen sisältöön ei se käyttäjä pääse, mutta muuten tämmöinen näillä päivämäärillä oppimisen ja käytön ohjaaminen tai niihin se koko käytön ohjaaminen tässä järjestelmässä perustuu. No, opettajilla, mitä te nyt olette, tai pääkäyttäjillä, niin on sitten tämmöisiä lisäominaisuuksia, ylläpitotoimintoja, jotka myös sitten liitetään tähän rooliin, tai ne tulee käytännössä automaattisesti, jos tämän roolin tyyppi on opettaja tai pääkäyttäjä, niin silloin siihen rooliin liitetään järjestelmän puolesta automatisoidusti sitten tämmöisiä ylläpito-ominaisuuksia, joista nyt sitten katsotaan tärkeimmät tänään. No, ennen kuin mennään katsomaan, kuinka se käyttäjä lisätään, niin otetaan toinen vielä tämmöinen perusasia, mikä olisi syytä ymmärtää, mitä me tarkoitetaan, kun me puhutaan käsitteestä työryhmä. Eli siellä teidän oppimisympäristössä käyttäjiä voidaan tavallaan niputtaa isommaksi tämmöiseksi joukoksi, mitä me kutsutaan työryhmäksi. Tämä työryhmät ei ihan semmoisessa perustilanteessa näy sinne opiskelijalle päin mitenkään, vaan tämä on ensisijaisesti opettajien ja pääkäyttäjien apuväline. Eli tarkoittaa sitä, että te voitte tehdä tämmöisen työryhmän esimerkiksi, vaikka nyt sitten, jos teillä on käytössä joku luokkatunnus tai muu vastaava tämmöinen, tai se yhtä hyvin se voi olla vaikka nyt joku valinnaisiin aineisiin perustuva rajaus. Mutta kuitenkin niin, että se sama käyttäjä voi olla useammassa työryhmässä tai useampaan työryhmään liitetty. Eli siinä ei ole semmoisia mitään rajoituksia. Ja se, miten se konkreettisesti näkyy opettajan arkityössä, on se, että jos te olette lisäämässä nyt kurssimoduulia, vaikka nyt äskeistä jarruhuoltoa, niin te voitte tarvittaessa näppärästi hakea sieltä, että tämmöisen pikalinkin tai toiminnon teidän arkityötä nopeuttaman ominaisuuden, että ajatte sen lisäyksen tämmöisenä ryhmälisäyksenä koko työryhmälle. Eli
Eli tätä työryhmää tavallaan käytetään erilaisissa ylläpidon toiminnoissa käyttäjän sisällön lisäyksen yhteydessä, moduulin lisäyksen yhteydessä. Haetaan koko koulun opiskelijamassasta joku työryhmä, jolle halutaan se moduuli lisätä, tai vastaavasti, kun ollaan ajamassa raportteja, tulosten seurantaa, niin voidaan sitten ajaa se raportti tälle kyseiselle työryhmälle. Et ei tarvitse ulkoa muistaa niitä opiskelijoiden nimiä, että ainakin siinä kun uusia opiskelijoita tulee alkuvaiheessa, sitten helpottaa sitä arkielämää, kun näitä joukkoja pystyy hallitsemaan tämmöisellä työryhmäominaisuudella. Mutta katsotaan, miten se tapahtuu. Eli mä menen takaisin tuonne alkuun. Eli nyt nämä kaikki, mennään ihan tuonne aloitusnäkymään. Tämä moduulit-välilehti on yhteenveto näistä minulla tällä hetkellä käytössä olevista kurssimoduuleista, eli nämä on kurssimoduulin käynnistimiä. Tuo äsken, mitä katsottiin, oli suoritusrekisteri, ja nyt kun mä oon täällä pääkäyttäjänä tai opettajana, niin silloin tänne ilmestyy tämmöinen välilehti kuin ylläpito. Opiskelijoilla tätä välilehteä ei ole, ja opiskelijoiden sekä opettajien ja pääkäyttäjien osalta tämä moduulit ja suoritusrekisteri on roolikohtaisia, eli nämä toimii täsmälleen samalla tavalla kuin kaikilla käyttäjillä ja rooleilla. Se, mitä lisäominaisuuksia nyt sitten tulee opettajalle ja pääkäyttäjälle, niin on käytännössä tässä päänäkymässä näkyvä ylläpitovälilehti. Ja tänne ylläpitotoimintoon on nyt sitten kasattu nämä teidän tärkeimmät tai työkalut, millä tätä Prodiaxia ylläpidetään, ja täällä on otsikkoja käyttäjien hallinta, jonka alta löytyy toiminnot, miten lisätään uusi käyttäjä tai muutetaan sitä, ja miten hallitaan työryhmiä. Sitten tämä opetuksen hallinta, eli miten sitä varsinaista oppimista opetusta ohjataan, eli miten täällä lisätään moduulin osallistujia tai ajetaan niistä raporttiajoja suorituksesta tai mennään suoraan sinne jonkun tietyn käyttäjän suoritusrekisteriin. Eli nämä kolme on se semmoinen arkityökalu, päivittäinen työkalu, mitä opettaja tarvitsee. Sitten sisällön osalta, moduulien hallinnan osalta on koottu oman otsikon alle. Eli täällä on mahdollisuus tuottaa itse omia moduuleita tai sitten hallita varastosaldoa, ostaa ja vuokrata meiltä uusia lisenssejä, peruslisenssejä tai sitten moduulilisenssejä ja laskea niistä tarjouksia. Katsotaan sitten tarkemmin myöhemmin. No, mä oon täällä nyt pääkäyttäjänä, eli tämän oppimisympäristön pääkäyttäjänä, niin mulla on täällä sitten lisäksi tämmöisiä toimintoja, jotka on kun esimerkiksi oppimisympäristön asetukset, eli mä pääkäyttäjänä pystyn sitten muuttamaan tämän koko järjestelmän ominaisuuksia. Ja sitten mulla on täällä semmoisia vähän vahvempia toimintoja, tehotoimintoja, joilla pystyy lisäämään käyttäjiä vaikka ulkoisesta tiedostosta. Ja näissä painikkeissa on tämmöinen värikoodaus, eli nämä nyt ei ole, vaikka äkkiseltään saattaa näyttää tämmöiseltä vähän sekavalta, että tämän, mitä sattuu värejä, niin näillä väreillä on semmoinen symbolinen merkitys, että noi vihreät on tällaisia puhtaasti raportteja, eli ne ei tee olemassa olevaan dataan mitään muutoksia, ja niitä on hyvin turvallinen käyttää, ei mene lisenssejä eikä tiedot muutu niitä käyttäessä. No, noi vaalean siniset on tämmöisiä perustoimintoja myös, jotka on kohtuullisen helppoja, ja muutokset, mitä niillä tehdään, niin on luonteeltaan semmoisia,
jotka ei ole mitenkään sellaisia nyt peruuttamattomia, tai ehkä vähän hieman väärin sanoa, mutta kuitenkin semmoisia, mitkä sitten voidaan ajatella, että on tämmöisiä niin kuin vielä semiturvallisia toimintoja. Mutta sitten kun mennään näihin hälytysväreihin, keltainen ja punainen, niin se tarkoittaa sitä, että nyt ota kuppi kahvia ja tuota niin, ajatuksella, että mitä olet tekemässä. Eli vaikutus saattaa olla sitten tuota niin, niin, semmoinen, että se vaikuttaa esimerkiksi koko kouluun tai oppimisympäristöön. Esimerkiksi nyt otetaan se, että kun mennään muokkaamaan jotakin tuotannossa olevaa moduulia, että olet tehneet moduulin tai kollega on tehnyt opiskelumoduulin, ja jos te menette sinne tekemään muutoksia, niin siinä vaiheessa pitää ymmärtää se, että se muutos vaikuttaa myös niille, jotka on jo osallistujina siinä kyseisessä moduulissa. Eli siinä pitää sillä niin kuin, sitten ymmärtää se, että muutokset, mitä on tekemässä, niin saattaa vaikutuksiltaan olla aika isoja. Varastonhallinta, eli millä tehdään tarjouksia ja tilauksia, niin tietysti tilaukset tehdään koko tälle oppimisympäristölle, eli nyt pitää myös sitten ymmärtää se, että jos mulla on tarve lisälisensseille esimerkiksi jollekin moduulille X, niin tilatessa niitä täältä, niin se sitten vaikuttaa koko oppimisympäristön varastosaldoihin. No niin, sitten katsotaan sitä käyttäjän lisäämistä. Se on se ensimmäinen homma, mistä lähdetään liikkeelle, kun Prodiaxin ylläpito alkaa, eli kun me lähdetään lisäämään käyttäjää, niin ensimmäinen asia olisi se, että jos kyse nyt on tämmöistä niin kuin koulumaisesta organisaatiossa, jossa on kymmeniä satoja käyttäjiä yhteensä, niin ensimmäisenä kannattaa varmistaa, että onko olemassa jo valmis työryhmä, esimerkiksi nyt sitten luokka, minne tämä uusi käyttäjä nyt lisätään tai joku muu vastaava. Ja minä suosittelisin toimimaan niin, että tarvittaessa perustetaan se työryhmä. Homma tapahtuu täältä. Meillä on täällä tämmöisiä harmaalla jo suljettuja työryhmiä, mutta sitten me voidaan, että mustalla näkyy tällä hetkellä aktiivisena oleva työryhmä, mutta me mennään ja paukautetaan uusi. Täällä alhaalla lisää uusi. Ja annetaan työryhmälle nimi. Annetaan tämän päivän mukaan 24. päivä ja 3.2020. Mä annan tuollaisen nimen tälle, että nimi kannattaa olla semmoinen, mikä on niinku selkokielinen ja ymmärrettävä myös kollegoille. Työryhmälle voidaan antaa aika ikkuna, koska tämä on aktiivisena. Mä nyt annan olla tämän vielä huomennakin. Ja sitten täällä on tämmöinen ominaisuus kuin työryhmän sidoksen näkyvyys. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tällä valinnalla me päätetään se, että näytetäänkö me opiskelijalle itselleen se, että hän tietoo, että hänet on liitetty tähän työryhmään vai ei. Eli jos me valitaan toiminto piilotettu, niin se on puhtaasti nyt tarkoitettu sitten opettajien ja muiden ylläpitäjien käyttöön. No tässä kannattaa huomioida nyt se, että silloin kun toimitaan alaikäisten kanssa, niin pääsääntöisesti me joudutaan käyttämään tämmöisiä piilotettua työryhmäominaisuutta sen takia, että kun me näytetään käyttäjälle se työryhmäliitos, niin myös kaikki muut samassa työryhmässä olevat näkevät sen, että ketä tähän työryhmään kuuluu, ja sieltä näkyy henkilötiedoista nimi ja sähköpostiosoite sekä sitten puhelinnumero. Ja nämä nyt on tämmöisiä henkilötietoja, mitä ei välttämättä ne ainakaan alaikäisten kanssa sitten haluta jakaa. Mutta taas toisaalta, jos kyse on vaikka aikuiskoulutuksesta, niin silloin siitä voi olla hyvinkin etua, eli jos näitä
opiskelijoita nyt tulee sitten vaikka useilta eri paikkakunnilta, ja niin ne, kun ne näkevät, että ketä muita on tähän sessioon tulossa, jos kyse on tämmöistä ennakko-opiskelusta, niin sitten sen kautta voivat tarvittaessa sopia kimppakyytejä ja muita. Mutta mä nyt jätän tämän piilotetuksi. Ja tässä nyt on fiksua kollegalle kuvata sitä, jos tämä nimi ei ole riittävän yksiselitteinen, että mikä tämä tämmöinen työryhmä on. Ja tässä nyt olisi mahdollisuus tehdä tämä hyvinkin yksinkertaisesti ja helposti, eli lisätä minut itseni suoraan siihen työryhmään. Mä jätän ton täpin tuohon valituksi, mutta mä nyt pikkusen teen tämän pitkän kaavan kautta, eli en mene suoraan tähän työryhmän osallistujien ylläpitoon, vaan luon vain pelkästään tällaisen työryhmän ja lisään siihen itseni. Eli nyt se näkyy täällä. Ja nyt meillä on mahdollisuus sitten muokata näitä, ja se muokkaaminen tapahtuu niin, että valitaan täältä yksi tai useampia näitä työryhmiä. Siihen voi poimia myös jo sulkeutuneita työryhmiä tämmöiseksi niin kuin referenssiksi, mutta mä nyt otan vain nämä kaksi, ja klikkaamalla tätä ikonia, niin päästään siihen työryhmän jäsenten ylläpitonäkymään. Noin. Ja täältä nyt sitten näkyykin, että mä oon siellä jo valmiina molemmissakin työryhmässä, ja nyt mä voin täältä sitten hakea jonkun käyttäjän. Mä nyt otan vaikka tästä, muistaakseni siellä Ahdon Marko ainakin vilahti osallistujissa, niin minäpä Marko nyt lisään tuohon sarakkeeseen, eli tähän webinaariin mukaan. Ja siinä vaiheessa, kun nämä on tämmöisiä punaisia, niin ne on symboloi sitä, että nyt näitä muutoksia ei ole vielä tallennettu, eli kaikki mitä tässä nyt tekee, niin merkataan tämmöisellä punaisella siihen asti, kun me täältä ihan alhaalta tallennetaan, eli tehdään nämä muutokset näihin työryhmiin. Bam. Nyt ne oli siellä. Jos näiden työryhmän perusasetuksia on tarve muuttaa, niin se tapahtuu täällä kynäsymbolilla täältä oikeasta päästä. Eli nyt se tämä silmäkuva, että tämä on piilotettu, ja jos me haluttaisiin sitä sitten mennä muuttamaan, niin se voitaisiin tehdä vaikka tästä näin, tai muuttaa näitä päivämäärää, nimeä, mitä vaan, niin se tapahtuu tuolta. Näin. Mutta koska me oltiin nyt lisäämässä niitä uusia käyttäjiä, niin nyt seuraavaksi mennään siihen, mitä me saavutettiin etua tällä työjärjestyksellä, että ensiksi perustetaan tämä työryhmä. Eli täällä käyttäjien hallinta, lisää uusi käyttäjä tai rooli, niin homma lähtee liikkeelle siitä, että täällä se näyttää varastosaldon, paljonko meillä on vapaita peruslisenssejä tällä hetkellä käytettävissä, ja sitten homma käynnistyy etsimällä, onko tämmöinen käyttäjä jo olemassa. Mä nyt paan tähän ihan vain jonkun mielivaltaisen sähköpostin, katsotaan, olisiko tuolla olemassa, haetaan, ja tämmöistä ei löytynyt, eli nyt me lähdetään sitten perustamaan, ja tässä yläosassa on nämä kaikille rooleille yhteiset perustiedot, eli siihen tavallaan siihen käyttäjätunnisosioon tarvitaan tämä käyttäjätunnuksena toimiva sähköpostiosoite, ja sitten tarvitaan sukunimi, etunimi. No nämäkään nyt sillä lailla meidän järjestelmän puolesta me ei mitenkään tarkasteta, onko nämä selkokielisiä, mutta meidän raportit on suunniteltu niin, että näillä käyttäjällä on selkokielinen etunimi ja sukunimi. Sitten täällä on mahdollisuus lisätä salasanan palauttamiseen tekstiviestillä toimintoa varten matkapuhelinnumero. Tämä joissakin tapauksissa on osoittautunut semmoiseksi hyväksi pelastusrenkaaksi, jos käyttäjä on semmoisessa organisaatiossa, jossa on oikein tiukka palomuuri sähköpostissa. Nimittäin kun me tässä nyt lisätään tämä käyttäjä uutena, niin uudelle käyttäjälle menee sähköpostissa tämmöinen aktivointilinkki, joka on 3 päivää vuorokautta voimassa. Ja
joissain tapauksissa se sähköposti ei mene sieltä tiukasta palomuurista läpi, tai se suodattuu jonnekin roskapostisuodattimeen, niin sitten tällä tekstiviestillä aktivointi sitten saattaa pelastaa tilanteen, niin vähän nyt tietysti oman harkinnanne mukaan ja yhteisen sopimuksen mukaan, niin tänne on mahdollisuus myös sitten se syöttää jo tässä vaiheessa. Tai sen voi opettaja tai pääkäyttäjä tehdä myös jälkeenpäin tällaisessa tilanteessa, jos näyttää siltä, että se normaali keinoin tämä käyttäjän perustaminen ei onnistu. Pannaan tähän etunimiä ja sukunimeä. Eli nämä on ne perustiedot. Jos te haluatte sen aktivointi sähköpostin menevään jollain muulla kielellä kuin suomi, niin te valitsette sen täältä. Eli se on se oletuskieli, millä järjestelmä käynnistyy. Ja sitten mennään näihin roolikohtaisiin tietoihin. Tämä pakollisina on alkamis- ja päättymispäivämäärä. Ja sitten tämä roolin tyyppi. Se ehdottaa opiskelijaa, mutta teillä on mahdollisuus täältä nyt sitten tehdä tunnus vaikka sille kollega-opettajalle. No näistä rooleista vielä sen verran voisi lyhyesti mainita, että nämä roolityypit pääkäyttäjällä, niitä suosittelen, että niitä ei ole kovin montaa siellä organisaatiossa. Eli pääkäyttäjän ja opettajan ero on siinä, että pääkäyttäjällä on mahdollisuus sitten muokata sen järjestelmän asetuksia. Ne on semmoisia ainutkertaisia hommia, mitä hyvin harvoin joutuu tekemään, ja sen takia niin kuin normaali opetustyössä niitä ominaisuuksia ei tarvita. Eli opettajan roolilla pärjää sen varsinaisen opetustyön, kaikki tärkeimmät toiminnot on tehtävissä. Ja sitten meillä on tämmöinen vielä vähän rajoitettu roolityyppi kuin koulutusassistentti. Ja koulutusassistentilta on estetty uusien käyttäjien lisääminen ja moduulin osallistujien lisääminen. Eli hänellä on oikeudet sitten näihin tämmöisiin raporttiluonteisiin työkaluihin. No nämä muut tiedot on sitten enemmän tai vähemmän vapaaehtoisia. Mä suosittelisin, tai kannattaa huomioida se, että näissä tällä roolilla on aina itsenäiset yhteystiedot. Eli vaikka täällä käyttäjätunnuksena käytetään sähköpostiosoitetta, niin se ei tarkoita sitä, että kommunikointiin on pakko käyttää tätä samaa sähköpostiosoitetta. Eli käyttäjän itsensä kannalta saattaisi olla jopa eduksi niin, että täällä käyttäjätunnuksena käytetään semmoista henkilökohtaista sähköpostiosoitetta, esimerkiksi sitä, mitä käyttää puhelimessaan. Ja täällä roolikohtaisissa yhteystiedoissa sitten käyttäisi koulun asioihin koulun sähköpostia ja taas sitten työpaikan asioihin sitä työpaikan sähköpostia. Näin saa ohjattua sitten siihen liittyvät viestit automaattisesti oikeaan paikkaan. Sama koskee se tietysti matkapuhelimia ja muita puhelinnumeroita tai muita tämmöisiä roolikohtaisia ominaisuuksia. No tästä oppimisympäristöstä on nyt estetty nämä roolikohtaisten osoitteiden käyttö, eli pääkäyttäjä voi sitten säätää sitä, että mitkä tiedot ylipäänsä on käytettävissä, eli tämä GDPR-asetushan tarkoittaa tai suosittelee toimimaan niin, että käytetään ja kerätään käyttäjistä vain semmoisia tietoja, mitä oikeasti tarvitaan, ja sen takia tästäkin ryhmästä on nyt sitten, tai oppimisympäristöstä on poistettu tarpeettomat henkilötiedot kokonaan pois. No, täällä on pääkäyttäjille tämmöinen erikoistoiminto, että tämä käyttäjä on nyt mahdollisuus lisätä tämmöisellä sinisellä tallennapainikkeella tai tämmöisellä keltaisella tallennapainikkeella. Ja toi keltainen on tarkoitettu semmoista erikoistilannetta varten, että jos teille tulee käyttäjiä esimerkiksi jostain organisaatiosta, samasta organisaatiosta, vaikka korjaamolta, jolla on niillä kaikilla käyttäjillä on sama yhteyshenkilö, esimerkiksi esimies,
niin silloin tällä keltaisella tallennetoiminnolla on mahdollisuus jatkaa ja kopioida ne samat tiedot seuraavalle uudelle lisättävälle käyttäjälle, eli vähentää pikkusen sitä omaa naputtelutyötä. Näin. No mutta tällaista käyttäjää ei oikeasti ole olemassa. Mä en tätä tallenna painiketta mene tässä kumpaakaan painamaan, vaan nyt siitä hetkestä, kun tämä tallenna on tehty, niin sitten viimeistään 15 minuutin sisällä käyttäjä saa sähköpostiinsa ilmoituksen, että hänelle on lisätty uusi käyttäjätunnus tai rooli. Ja jos hän on kokonaan uusi käyttäjä, joka ei ole tehnyt sitä tunnusten aktivointia vielä, niin hänelle tulee siinä aktivointia vielä, niin hänelle tulee siinä samassa mailissa sitten tämmöinen aktivointilinkki, jolla sitten tämä käyttäjätunnus varsinaisesti otetaan käyttöön ja luodaan, käyttäjä itse luo käyttäjätunnukselle salasanan ja kirjautuu ensimmäisen kerran. Ja jos nyt käy niin, tai kun käy niin, että se käyttäjä ei syystä tai toisesta sen 3 vuorokauden aikana reagoi siihen tilanteeseen, se ehtii menemään vanhaksi, tätä tapahtuu ihan jatkuvasti, niin silloin ohjaatte hänet tänne kirjautumissivulle, ja täällä on toiminto olen unohtanut salasana. Ja tuolla toiminnolla nyt sitten hän syöttää sen käyttäjätunnuksena käytetyn sähköpostiosoitteensa sinne, niin hän saa tilattua uuden tämmöisen vastaavan aktivointilinkin omaan sinne sähköpostiosoitteeseensa, joka on taas voimassa sen 3 vuorokautta. Tämä 3 vuorokautta tulee siitä, että tällä tavalla sitten estetään se, että joku robotti yrittäisi murtaa näitä aktivointilinkkejä ja pääsisi tänne järjestelmään, niin sen takia ne on määräaikaisia. Tuolla samalla toiminnolla on mahdollisuus sitten resetoida unohtunut salasana myös tekstiviestillä, jos se matkapuhelin on tallennettu sinne perustietoihin salasanan resetointia varten. Eli tällä tavalla luodaan käyttäjiä. Ja seuraavaksi tärkein homma on se, että kuinka sitten lisätään tämä käyttäjä osallistujaksi jonnekin moduuliin. Eli tuo käyttäjätunnus vasta mahdollistaa sen, että hän pääsee kirjautumaan tänne sisälle, mutta tämä näkymä on siinä vaiheessa tyhjä. Ja nyt sitten opettajat, pääkäyttäjät lisäilee käyttöoikeuksia näihin moduuleihin, joko omiin tai meiltä vuokrattuihin sisältöihin. Eli menemällä tänne ylläpito ja täältä sitten toiminto-opetuksen hallinta, lisää tai muokkaa moduulin osallistujia. Ja minäpä otan täältä Prodiaksin ylläpito, se oli tuolla. Tämänpäiväinen toi diasarja, eli nämä on ryhmitelty tähän nyt sitten, mitä meillä on käytettävissä näitä moduuleita, niin tämmöisten alueotsikoiden alle, työturvallisuus, sähköhuolto, alusta, jarrut, moottorivoimaisuutta ja niin edelleen, ja täällä lopussa on Prodiaksin käyttö. Ja mulla oli nyt nämä tämänpäiväiset tuommoiset muutama esitysdia, niin lisätty tällaiseen palaseen kuin oma itse tekemään palaseen kuin Prodiaksin ylläpidon perusteet. Tämä näkymä näyttää täällä nyt tällä hetkellä nykyiset osallistujat, paljonko meillä on lisenssejä varastossa ja paljon tämän lisenssin tämmöinen laskennallinen aika on. Ja tässä oppimisympäristössä nyt tämmöinen oletusarvo on 365 päivää. Eli tarkoittaa sitä, että kun käyttäjä lisätään nyt jollekin näistä moduuleista, niin siitä hetkestä alkaen, kun hänet siihen lisätään, niin täältä varastosta vähennetään 1 kappale lisenssejä sille käyttäjälle. Ja sen lisenssin
pituus maksimissaan on sitten 365 päivää, tai sitten joillakin tämmöisellä teistä, tai suurimmalla osalla teistä te olette julkisista oppilaitoksista, niin tätä lisenssin pituutta on sitten meidän tuotteen osalta, tai siihen on mahdollisuus hakea tämmöistä jatkoaikaa, eli maksimissaan me voidaan sitten tämän lisenssin pituudeksi määrittää sen tutkinnon, jos kyse on tämmöistä virallisesta tutkinnosta, niin tutkinnon tämmöinen tyypillinen koulutusaika, joka nyt on Suomessa esimerkiksi 3 vuotta perustutkinnossa. Ja toki te voitte lisätä käyttäjän vaikka nyt tässäkin yhteydessä kuinka pitkäksi aikaa tahansa. Eli vaikka jos mä haluaisin lisätä käyttäjän tänne korjausehdot moduulille vaikka 3 vuodeksi, niin se on ihan normaalisti mahdollista, mutta silloin syödään täältä varastosta 3 kappaletta näitä lisenssejä. No, mä menen tänne itse tekemään sisältöön. Täällä itse tekemäisessä sisällössä tämä varastosaldo on ääretön, eli näistä ei mitään hintaa mene. Ja minä haluan nyt tähän lisätä käyttäjän. Ja se tapahtuu siten, että täällä on tämmöinen ihmishahmosymboli. Ja nyt se näyttää, ketä täällä on tällä hetkellä osallistujana. Sitten mä haen täältä työryhmistä tuon äsken luomani työryhmän webinaari. Ja se näyttää täällä, että tähän työryhmään kuuluvista jäsenistä tällä hetkellä minä olen tässä jo valmiina mukana. Mutta sitten Hahdon Marko uupuu ja poimimalla hänet täältä, niin saan lisättyä Markon mukaan tähän moduuliin. No tässä moduulille lisäyksen yhteydessä on mahdollisuus sitten vaikuttaa myös näihin päiväväriin. Eli mä voin tähän tehdä tämän etukäteen siirtämällä alkamispäivää tulevaisuuteen. Ja sitten mä voin muuttaa myös tätä päättymispäivää, eli se ehdottaa tämän lisenssijakson mukaista päättymispäivää, mutta se on sitten teistä kiinni, haluatteko te lyhentää tai pidentää sitä aina tarpeen mukaisesti. Sitten lisäksi tässä on 2 muuta päivämääräkenttää, jotka nyt ei tällä mun itse tekemässä materiaalissa ole aktiivisena, koska siinä ei ollut vielä tehtäviä, mutta jos siinä oli tämmöisiä tehtäväluonteisia jaksoja, niin mä voisin halutessani viivästyttää niiden tehtävien alkamista antamalla tähän päivämäärän. Eli esimerkiksi jos siihen aiheeseen liittyisi vaikka nyt sitten joku tämmöinen lähipäivä tai harjoitustehtävä, joku tämmöinen rastityyppinen tai luentotyyppinen osa, niin mä voisin sitten viivyttää näiden tehtävien alkamista halutessani yli sen session, eli varmistaisin tällä tavalla, että ne osallistujat varmasti tulee siihen mukaan. Samalla tavalla te voitte käyttää myös loppukokeita, eli automatiikan puolesta, kun heti kun tehtävät on hyväksytysti suoritettuja tai sillä keltaisella suoritettuja, niin se loppukoe aktivoituu, mutta halutessanne te voitte antaa sille vielä lisäksi ajan. Eli jos te haluatte tehdä sen loppukokeen valvottuna esimerkiksi, niin silloin te voitte antaa sille päivän ja jopa kellon ajan, koska se aktivoituu. Toki niin, että ne ennakkoehdot pitää toteutua, eli tehtävät pitää joka tapauksessa olla hyväksytysti suoritettuja ennen kuin se loppukokeen saa auki, mutta sitten te voitte itse säätää sitä aikaa, koska se ensimmäisen kerran aktivoituu. No mä hoidan nyt näillä säädöillä tästä tämän lisäyksen, eli pam. Näin täällä sitten on uusi käyttäjä tällä kyseisellä koulutusmoduulilla. Eli näin me tehtiin ne 2 tärkeintä opettajan toimenpidettä. Eli luotiin uusi käyttäjä ja työryhmä. Ja vielä tietysti siinä järjestyksessä ensiksi työryhmä, sen jälkeen uusi käyttäjä. Ja sen jälkeen tälle käyttäjälle lisättiin käyttöoikeus kurssimoduuliin. No, voisi sanoa, että seuraavaksi tärkeimpiä asioita opettajan arkityön kannalta on näiden, nämä suoritusraportit. Täältä löytyy nyt 2 erilaista tapaa, miten tätä suoritusta voi seurata.
Eli tämä vihreä painike, moduulin suoritusten raportointi, niin tämä on oikeastaan semmoinen niin kuin perustyökalu. Eli tällä nyt sitten voidaan ajaa vaikka tämmöisiä isompia ajoja. Mä nyt otan tämän jarruhuollon. Eli mä voin poimia täältä useampiakin aiheita, mutta mä nyt otan pelkästään tässä vaiheessa jarruhuollon, mitä me äsken siinä kokeiltiin. Sitten mä ajan tähän jonkin tiettyyn työryhmään. Noin. Ja sitten mä voin halutessani vielä täältä työryhmän sisältä päättää, että kelle tämä ajo tehdään. No mä nyt tässä tapauksessa otan vaikka kaikki. Sitten mä voin vielä valkata sitä, että mitä tietoa tähän raporttiin nyt poimitaan. Tämä ehdottaa opiskelua, eli päivämäärältä logitietoa, koska se opiskelupainike on klikattu viimeksi. Sitten tehtävien paras ja viimeinen tulos, loppukokeen tulos ja moduulin kokonaistulos. Siihen voi liittää vielä lisenssiajan. No mä tästä poimin siihen ihan kaikki datat, mitä täältä on saatavissa. Sitten tämä voidaan valita se, että miten tämä laittelu tehdään. Tehdään se moduuleittain vai käyttäjärooleittain. Minä annan mennä tuolla moduuleittain. Ja ajetaan se tähän näyttöön. No nyt tilanne on se, että siellä ainoastansa mulla oli jotain suoritusmerkintöjä. Markolla ei vielä ollut, jolloin sitten tähän ei vielä tietoja muita tullut. Ja nyt käytännössä tässä nähdään ne samat datat, mitä se opiskelija itsekin näkee siinä moduulin päänäkymässä, eli nämä aikaleimat, kun moduulia on käynnistetty, näitä opiskelujaksoja on käynnistetty, ja sitten tehtävien paras ja viimeisin tulos, ja koska se on viimeksi käynnistetty, eli tuon tuloksen aikaleima. Ja sitten myöskin se, että mitä tätä puuttuu. Nämä puuttuvat ilmastaan tämmöisellä punaisella huutomerkillä. Ja tämä on nyt mahdollisuus ajaa sitten isoihin massoihin. Tai halutessaan me voidaan tätä sitten muokata niin, että me jätetään tätä dataa pois. Eli otetaan esimerkiksi pelkästään kokonaistuloksia, jolloin sitten tämä lista on yksinkertaisempi ja sillä tavalla helpommin vertailtavissa. Eli me nyt tässä tapauksessa voitaisiin sitten kaikkia jarruhuollon käyttäjien kokonaistulosta tällä tavalla seurata. Ja tätä pystyy aina muokkaamaan tätä sinistä palkkia klikkaamalla erilaiseksi. Eli tämä on oikeastaan se semmoinen niin kuin perustyökalu, millä sitä oppimista ja käyttöä seurataan. Mutta sitten täällä on toinen tämmöinen raporttiluonteinen tai ominaisuus kuin käyttäjän suoritusrekisteri. Eli jos nyt sitten käy niin, että teille tulee kysymys sieltä opiskelijalta, että hei, kun mä tein sen tehtävän, sen loppukokeen ja nyt nettiyhteys just katkesi sillä hetkellä, kun mä olin painamassa tallenna, niin te sitten oman harkinnanne mukaan voitte täältä suoritusrekisteristä mennä katsomaan, että mitä siellä on oikeasti tapahtunut. Ja otetaan täältä nyt sitten se kyseinen käyttäjä, otan täältä itseni, ja sitten aihe, joko kaikki tai joku tietty aihe. No mä nyt otan tuosta kaikki, mitä mulla on tänne kertynyt suoritusrekisterin informaatiota. Eli nyt toi äskeinen suoritus näkyy tässä, mikä tehtiin opettajana. Mulla on tämä infopainike käytettävissä. Eli tämä on vähän erinäköinen kuin opiskelijalla siltä osin, että tämä näyttää myös sitten nämä oikeat ja väärät opettajalle. Eli te voitte täältä sitten katsoa ja antaa vinkkejä sille opiskelijalle, että hei, minkälaisiin asioihin sun kannattaisi nyt sitten paneutua. Ja se toitu. Ja sitten jos on kyse tällaista loppukokeesta, mitä ei voi suorittaa kuin yhden kerran, no täällä on esimerkki tuossa, niin jos tämä olisi mennyt hylätyksi, niin silloin
Teillä on mahdollisuus tästä roskisikonista poistaa tämä, jonka jälkeen se vapautuu heille uudelleen käyttöön. Tai sitten täältä kautta on mahdollisuus tulostaa tämä todistus. No näissä perus todistuspohjissa tämän näköisissä, niin nämä opiskelijat pystyvät myös itse tulostamaan, mutta sitten meillä on muutamissa tuotteissa tämmöinen erikoispohja, esimerkiksi siinä SFS 6002 loppukokeen todistuksessa, niin sen tulostaminen on opiskelijoilta estetty, ja sen pystyy tekemään vain opettaja tai pääkäyttäjä, ja se on vähän ulkoasultaan erilainen, ja sen opettaja allekirjoituksella sitten vahvistaa sen todistuksen. Ja siinä tulostusvaiheessa siinä sitten vielä pitää tähän PDF:ään täydentää opiskelijan syntymäaika. Ja vastaava on nyt sitten tulossa myös ilmastointiin tässä ihan lähiaikoina. Näin. Eli vielä yhteenvetona. Opetuksen hallinnasta lisätään moduulin osallistujat, ajetaan raportteja koko työryhmälle tai yksittäiselle käyttäjälle, ja silloin kun tarvitaan sitä käyttäjän tekemistä niin yksityiskohtaista tietoa kuin meillä ylipäänsä on olemassa, niin silloin mennään täältä käyttäjän suoritusrekisteriin, eli opettajana mennään sinne vastaavaan toimintaan, mikä käyttäjällä näkyy täällä ylhäällä suoritusrekisterinä itsellä, niin me sitten opettajana päästään kenen tahansa suoritusrekisteriin tässä meidän oppimisympäristössä, ja sitten saadaan vähän pikkusen enemmän vielä informaatiota siitä, ihan mitkä tehtävät on oikein väärin, ja sitten pystytään poistamaan niitä suorituksia tarvittaessa ja tulostamaan todistuksia. Eli nämä on ne tärkeimmät perustoiminnot, millä opettaja hallitsee tätä Prodiax-järjestelmää. Mä en tässä yhteydessä mene siihen, että mitenkä oppimateriaalia tuotetaan. Meillä oli siitä tuossa viime perjantaina erillinen webinaari. Se webinaari on tallennettu ja me tehdään siitä vielä sitten YouTubeen kooste. Ja sen avulla sitten ne, jotka ei siihen aikaisemmin ole osallistunut, niin voi tarvittaessa sitten tutustua siihen. Mutta vielä yhtenä asiana ennen kuin lopetetaan, niin on tämä varaston hallinta. Tämä nyt on tämmöisiä uusia ominaisuuksia. Eli tämä on työkalu, millä sitten hallitaan lisenssejä täällä teidän näiden vuokrattavien lisenssien osalta. Ja homma toimii sillä tavalla, että tämä on tämmöinen niin kuin, samalla tarjouspyyntötyökalu, eli lähtötilanteessa tämä on tyhjänä, ja homma lähtee liikkeelle luomalla täältä uusi tarjouspyyntö. Ja tänne lyödään ensiksi viite, minkä te haluatte sitten, jos tämä vaikka poikii kaupaksi, niin laitatte tänne heti saman tien jonkun viitteen, millä te haluatte sitten, mitä teidän kirjanpito käyttää. Pannaan tähän nyt vaikka testi. Ja täällä on koko meidän tuoterepertuaari, mitä meillä on tämmöisiä tuotteita olemassa. Nämä on muutamia kieliversioita. Tuolla päästään suomenkielisiin. Ja nyt se näyttää, että meillä on varastossa 87, anteeksi, tuolla. Varastossa 87 käyttämätöntä peruslisenssiä ja sitten käytössä 126 kappaletta. Me voidaan tästä sitten tilata niitä tarvittaessa lisää. No tuolla kyllä pärjätään tosi pitkälle. Ja sitten tähän peruskäyttäjälisenssiin on mahdollisuus ottaa laajennuksena lisäominaisuuksia. Esimerkiksi tämä medialaajennus, joka on tämän peruskäyttäjän tämmöinen lisäosa. Meillä on nyt käytössä täällä tämä pienin medialaajennus, eli 500 tiedostoa, mikä tarkoittaa sitä, että se nostaa tämän peruskäyttäjän lisenssin hintaa 2 €. No me ei tällä kertaa näitä peruskäyttäjän lisenssejä oteta, vaan sitten otetaan täältä nyt näitä sisältötuotteita, ja kun meillä on täällä nyt käyttäjiä
vapaana varastossa 87, niin otanpas heille nyt jotain sisältöä, mitä ei ole aikaisemmin ollut. Otetaan tästä vaikka toi korjaamojätteiden laittelu. Mitä se määrä nyt oli? 87. Mutta heille kaikille tommonen tuote kuin 87. Eikä me nyt muuta tässä vaiheessa tarvita. Tallennetaan. Tämä muistuttaa, että oletko nyt ihan varma, että haluat jatkaa tätä tarjousta pyyntöä ilman näitä peruskäyttäjälisenssiä, niin kyllä, meillä on niitä varastossa, niitä lisää tarvittaessa tässä yhteydessä. Ja näin se laskee siitä tarjouksen, ja tässä tarjous tai hinnoittelu perustuu nyt siihen, että tämä listahinta on meidän avoimessa verkkokaupassa olevan hinta, ja tämä alennus elää sen mukaan, mikä on tämän kyseisen tuotteen käyttöaste. Ja käyttöasteeseen huomioidaan tässä peruskäyttäjät, joita on käytössä, varastossa, tilauksessa ja taas sitten tämän tuotekohtaisesti, paljonko tällä tuotteella on aikaisemmin käyttäjiä ja paljonko niitä on varastossa ja mitä on tässä tilauksessa. Ja nyt niin, tuolla äskeisellä määrällä päästään 16% alennukseen. Tarvittaessa tätä pystyy muokkaamaan. Eli otetaankin vähän enemmän. Tämä on uusi tarjous, jolloin sitten lähtee tämä alennusprosentti kasvamaan. Käytännössä näissä meidän tuotteissa, mitä meillä on, niin tämän liukuma on 0-40% suurimmalla osalla. Ja sitten tuon peruskäyttäjätunnuksen osalta se on 0-100%, eli peruskäyttäjätunnus. Sen alennusprosentti voi olla 100 silloin, kun näitä sisältöjä on paljon käytössä, eli suurella osalla kouluja se peruskäyttäjälisenssi on, alennus on 100%. Jos tämän haluaa nyt sitten viedä eteenpäin, eli tulostaa tästä PDF-tiedosto, jonka haluaa sitten liittää sinne vaikka hankintaesitykseen, niin sen saa tuosta. Ja jos tilaukselle nyt sitten tulee vihreätä valoa, niin tästä pääsee sitten jatkamaan sen tilaukseksi. Ja mä en nyt tästä vie eteenpäin, siinä on pari klikkausta. Seuraavassa vaiheessa se kysyy maksutapaa. Ja nyt siellä pitäisi olla kaikille kouluille, millä meillä on tiedossa, niin jo nämä sähköisen laskutuksen parametrit asennettuna. Eli siinä on sitten, jos näin on, niin siellä on vaihtoehtoinen online-maksu tai sitten laskutus. Ja jos tämä laskutuspainike puuttuu, niin silloin se tarkoittaa sitä, että sieltä nämä sähköisen laskutuksen parametrit uupuu. Ja niin sitten ottamalla sitten meihin support.miukuprodiax.com yhteyttä, niin pannaan asia kuntoon. Ja kun sen hyväksyy sitä tilaukseksi, niin tuotteet tulee saman tien käyttöön ja saldo päivittyy.